Tätä Altermannin makua on vaikea matkia. Se on kun pitäisi tehdä matikan koe ja saada kymppi. No. Se on kun pitäisi tehdä matikan koe saada kymppi eikä olisi lukenut. Ei olisi lukenut, kynät olisi jäänyt kotiin. Ei sitä silloin voi ees tehdä. No niin. Ei olisi lukenut, kynät olisi jäänyt kotiin ja luokan lattia olisi täynnä käärmeitä. Myrkkykäärmeitä. Ja kuristus. Näin se on, lapset. Alkuperäistä on vaikea matkia. Oikea Olterman.